Moro! Nyt mä esittelen teille tämmösen kruununjalokiven, minkä on tainnut joskus luvatakin kertoa tämmöisestä jotain. Ja lähes klassikko. Junkkari yleisperävaunu, Junkkari 9000 Hydro. Ja tää on vähän tämmönen Evo 2. Tää on Hydro sen takia, että tässä on hydraulinen pohjakuljeti. Tää on ihan alkuperäinen tämmönen Junkkarin näkemys. Eli tolla akselilla on hydraulimoottori ja sitten siinä on 2 välitystä. Ja se sitten hirastuu. Tuolla on toi hydraulimoottori ja tämähän on oikeesti ihan kohtuu ripeä pohjakuljetin, mutta nyt tää on tommosen 66 mallin massikan perässä, niin se ei oo kauheen nopea. Joo, tää on Evo 2 sen takia, kun tästä oli edellinen omistaja jo tehnyt niin kuin rehunsiirtovaunui ja sitten siitä oli mennyt aisa poikki noilta main ja kaatunut ja sitten mä ostin tän autovahinkokeskuksesta, kun tää oli sinne sitten mennyt. Ja toi tosiaan siitä oli silloin aiemmin jo otettu mitä tuossa nyt on ollut semmonen viistossa semmonen peräpurkain, niin se ei oo pois ja tehty rehunsiirtoon soveltuva kärry, mutta noi laidathan on niin kevyt rakenteisen, että ne oli ihan roskistavaraa kun se oli kaatunut. Itse asiassa nämä peruslaidatkin, niin nekin oli antanut jonkun verran periksi, mutta ne meni kyllä aika helposti sitten takaisinkin. Joo, kun mä otin siitä sen aisan pois, niin sitten rupesin katteleen tätä rakennetta, että tässähän ei olisi niinku kovin iso homma tätä vähän isontaa tätä kärryä, niin mä jatkoin tätä sitten muistaakseni 60 senttiä. Tohon tommonen pätkä lisää. No sitten se näytti siltä, että teli jää kauheen taakse. Niin telihän ei sitten kans paljon ollut enää kiinni, niin mä siirsin teliä sitten niin kuin ton verran. Muistaakseni 30 senttiä. Ja samalla siirtyi nää tuet. Tuossa näkyy kans, että on siirtynyt tosta tohon. Tää on vähän hiukan tällainen krovisti tehty ja etenkin pintakäsitelty. Alun perinkin pintakäsittely on semmonen ei niin korkea luokkainen kuin vois olla. Tai sois, että ois. Joo, halusin säilyttää sen sillain kevyenä. Niin tein noi laidat hyvin tollain alkuperäistyylisesti. Toi on ihan tommoista 20x50x2 muistaakseni toi. Ihan huonekaluputkeen noi pystyt ja sitten mä en uskaltanut niihin laitoihin kiinnittää hydraulista perälaitaa, niin siihen tuli tommonen hirveä himmeli. Älkää kysykö miksi, mutta tommonen rakenne siihen sitten vaan tuli. Tuosta nyt varmaan voitte kuvitella ja päätellä kuinka toi peräluukku menee sitten kiinni. En nyt rupea sitä laittaa, kun ei piisaa noin hydraulilohkot tuossa traktorissa. Joo. Tämähän on tähän mun normaaliin tyyliin, niin vaikka noi onkin tommoista aaltopelliä noi laidat, niin ne silti kaventuu tonne ylöspäin. Ja tästä on kuorma tullut kanssa aina hyvin pois. En tiedä, johtuuko se siitä vai ei. Ja tässäkin, tässä on sitten tämmönen lattarauta, mikä ohjaa noita perälaidan varsia. Eli perälaita on tässäkin tuolta ylhäältä ja alhaalta yhtä leveä ja vaan nämä laidat kaventuu tonne ylös.
Joo, tää on jäänyt vähän tämmöiseksi varakärryksi ja itse käytän tätä todella harvoin, en tänä vuonna kertaakaan, mutta tämän tästä se on jossain vähän menossa ja en tiennyt sitten, kun mä en oo sitten kauheasti kehrannut vuokraakaan periä, että myisikö sen vai mitä sille tekisi. Tässä oli tapahtunut jotakin, että noita pohjakuljettimen kolia oli niinku kiertynyt. Ja toisesta päästä se oli sillai hassusti kierteellä ja niitä nyt oi ja itse asiassa lyhensin pohjakuljetintani yhdellä lenkillä ekan kerran koskaan. Ja siis minun aikana tästä ei ole ikinä mennyt toi pohjakuljetin poikki, vaikka se on vähän pidempi kuin alkuperäinen. Tää on kestänyt sitten kuitenkin sillai hyvin. Näistä vanhemmista ylöläisistä, niin niistähän on tästä pohjakuljetin poikki. Mä tiedän, niissä joissain on, no ihan pienemmissä on vaan 2 näitä pohjakuljetinketjuja, tässä on 3. Ja sitten niissä on varmaan joissain pienempiä noita lenkkejäkin, mutta yksi syy on varmasti se, että kun niissä on se semmonen räikkäsysteemi, niin se rykii sitä pohjakuljetinta koko ajan. Ja no tämähän nyt ei sitten rykäse kuin sen yhden kerran, kun se laitetaan pyöriin ja sitten topataan, kun kuorma on tyhjä. Joutuu vähän herkistelemään noita pohjakuljettimen kiristysjuttuja, kun no kaikki on sitten ollut sillain vähän huonolla huomiolla. Tohonkin tuli tommonen verkko ihan vaan. Siinä on työvalokki ollut joskus. Tommonen verkko jostain. Tää on semmoista aitaverkkoa. Muistan, että siinä oli kans pikku värkkääminen. Mutta kun ilmaisista osista koitti tehdä, niin semmonen sitten tuli. Tää on 25 kuutioa tän tilavuus. Kuormatilan leveys on 2 metriä. Korkeus oli joku, olisiko se ollut sitten 2,4 metriä. Ja pituus on 5,4 metriä muistaakseni. Ja sitten siitä on vähän pois tuolta viistettä ja niin poispäin. 557 tuosta nokialaiset. Jarru puuttuu ja se on kyllä niinku puute. Vaikka kärry ei ole kauhean iso, yleensä sitä vedetäänkin sitten jollain vähän pienemmällä traktorilla, mutta niinku kärry pitäisi ehdottomasti olla joka mitä mä sanoin? Jarru pitäisi olla joka kärryssä. Sitten tässä on jollakin tapahtunut tämmönen pieni kömmähdys. En tiedä näkyykö videolla mitenkään, mutta nyt aisa on lommolla tosta molemmin puolin noilta kohtia. Että varmaan vetovarret on ollut niinku väärällä korkeudella. Ja hydrauliletkut on vähän hiertynyt ja niin poispäin. Tommoset pikkusen harmittaa aina. Harmittaa ne silloinkin, jos ne on itse rikkonut, mutta jos ne on joku muu tehnyt, niin harmittaa silti. Nää on yhden navetan katolla varmaan, en tiedä oliko vuoden vai 2 noi pellit. Ja niistä lähti toi pinnote, niin ne meni vissiin niinku takuisiin ja sitten ne ajautui mulle. Juu, eihän tästä nyt varmaan sitten simppelistä laitteesta tänne enempää ole kerrottavaa. Jos jotain kiinnostaa enemmän, niin olikohan semmonen foorumi kuin Konekansa joskus. Taikka siis on se vieläkin. Mä oon sinne tehnyt tästä jonkun höpötyksen tai tämän rakentelemisesta. Siellä on ainakin kuvia siitä, minkälainen tää oli, kun tää tuli mulle. Se on Konekansa on se foorumi ja semmonen kuin rehukärryremontti ja on sitten se juttu tästä. Tää tuli mulle muistaakseni 2012, tai sitten mä ajoin tällä ekan kerran rehua 2012. Sillain jotenkin. Se on
ruma värkki, mutta se on yllättävän hyvä. Se on äärettömän kevyt ja nopea purkaa kuormaa ja sitten etenkin siinä on pirun nopea tehdä kuorma, kun se on niin pieni. No se nyt ei ole mikään etu, mutta näppärepeli on siitä tykkää moni silppurikuski ja moni traktorikuski. Mutta onhan se nykyään auttamatta pieni. Joo. Menkää lueskeleen konekansaa ja mä yritän liittää tähän jonkun semmoisen videonpätkän. Mun mielestä vuosi sitten otin videonpätkän, kun tällä kuormaa purettiin kasalla. Juu, tämmöstä tällä kertaa. Morjes. Juuri jaksaa tommonen natikka vetää kippoa. Toiseen suuntaan kun ajaisin tyhjä, niin aika noileesti.